temperamentti, ja siitä minä pidän. Nähdä, josko nämä mustalaisen tropit auttavat. Niin kun lähdettyäsi ajattelen sinua, tahdon muistaa. Tuossa hän seisoi, tuon kynnyksen yli astui, käveli noita lautoja pitkin ja tässä hän suuteli sinua. Minunhan täytyy nyt rakastaa sinua. On outo tie, jota mä kuljen odottaen. En tiedä mä vaan, minne kohtalon johtaa.